Tehtävä 1. Piirrä kolmio, jonka pinta-ala on 12 ruutua. Kolmion pinta-ala on siis kanta kertaa korkeus jaettuna 2. Jotta pinta-alaksi saadaan 12, niin kannan ja korkeuden tulon pitää olla 24. Keksitään jotkut semmoset luvut, että tulee 24, vaikkapa 6 kertaa 4. Tässä on 6 ruutua ja sitten tarvitaan 4 ruudun korkuinen, esimerkiksi tuollainen. Kuusi ruutua ja 4 ruutua. Tässä on 12 ruutua. Tehtävä 2. Piirrä koordinaatistoon suunnikas, jonka kulmat ovat pisteissä 0, 0, 4, 5, 3, 0 ja 7, 5. Kaikki ovat tuossa ensimmäisessä neljänneksessä, niin piirretään tämmöinen koordinaatisto, jossa painottuu tuo ensimmäinen neljännes. X. 1 askel ja Y. 0, 0, 4, 5. 4 sivulle, 5 ylös. 3, 0 ja 7, 5. Eli 6, 7, 5. Tehtävä 3. Laske tehtävän 2 pinta-ala ruutuina. Tehtävä 3. Tässä on siis suunnikas. Suunnikkaan pinta-ala on kanta kertaa korkeus ja olkoon nyt kanta tämä, jolloin tämähän on 3 ruutua ja korkeus on sitten tuossa tämä kantojen välinen etäisyys, eli sitten tulee 5 ruutua. Ikään kuin täällä näkee tästä Y-koordinaatistakin, että se on 5. Eli 3 kertaa 5. Vastaus. Tehtävän 2 suunnikkaan pinta-ala on 15 ruutua. Sitten on ihan uusi tehtävä. Suorakulmaisen kolmion hypotenuusa on 13 metriä ja toinen kateetti 12 metriä. Laske toisen kateetin pituus. Piirrän tähän mallikuvan suorakulmaisesta kolmiosta, jossa hypotenuusa on 13 metriä ja toinen kateetti on 12 metriä. Laske toisen kateetin pituus. Eli kateetti toiseen plus kateetti toiseen on hypotenuusa toiseen. Siirretään tämä termi, saadaan hypotenuusa toiseen miinus tuo kateetti toiseen. Sitten kun tuo lasketaan, niin siitä tulee laskimella, jos se lasketaan, niin tulokseksi tulisi 25. Ja tämä on semmoinen sopiva luku laskea ihan päässä loppuun asti. Tuosta kun otetaan 4 juuri, niin sivun pituus on 5. Eli vastaus toisen kateetin pituus on 5 metriä. 5,0 metriä.